Ja se on morjesta ja tervetuloa taas metsästämään. Mä oon nyt tämmöisessä tornissa ja tässä pitäisi olla peuroja kohtuu paljon. Ja mulla on täällä tämmönen, missä periksit on tossa, että pitäisi myydä 10 eläintä, mitkä sä oot niinku houkutellut, koska sitten mä saisin seuraavan kutsuhuudon opittua tässä. Joten sen takia mä nyt oon täällä tornissa, josko mä saisin tosta muutaman naaraspeuran houkuteltua tähän. Jotta sais sitten perksi joskus auki. Mä oon 2 onnistunut vasta niin kaiken kaikkiaan houkuttelemaan. Näkyy, niin täällä ei nyt näy tällä hetkellä peuraa. Ei niinku missään. Tää on yleensä semmonen aukee, mikä on täynnä niitä. Pitäis nyt olla tossa niinku syömässä ja juomassa. Lepäämässä. Juomassa. Käytännössä tämän sektorin välissä. Näkyy niin. Tämä nelukka ei ääntele missään ja niitä ei tossa myöskään nähty, mutta mä nyt toivon, että tää niitä sit houkuttelis, kun niitä huutelee. Epäilen, että niitä on tossa metsässä. Tossa metsässä mun takana. Sehän tuuleekin sinne suuntaan. Niillähän oli tossa jossain taaempanakin. Eikö se oli toi elkki, mikä oli tossa? Oikeesti niinku tällä aukeella yleensä saa koko päivän. Ihan sama, ootko sä niinku virallisen lepo- tai ruokatauon aikana tässä, niin tässä on 3-4 laumaa about koko ajan. Ja jostain syystä nyt ei oo yhtään. Ja mä tulin tänne tuolloin noin 1,5 kilometrin päästä tohon suuntaan, niin siellä on semmonen nuotiopaikka. Niin mä tulin sieltä kyykyssä peläyttämättä elukoita, niin tänne. Mutta kun ei näy ketään, niin ei näy. Sitten mä voisin näyttää, mullahan oli se tavallaan pelin niin sanotusti paras kiikari, eli se, mikä oli 18-kertainen tähtäin, niin mä vaihdoin sen nyt tähän, mikä on 15-kertainen, eli tää on se niin sanotusti toisiksi parempi, mutta tässä on 50-millinen tää linssi, eli tää on huomattavasti isompi näkymä, mitä sä näet, ja sit siinä toisessa oli, niinku, tai tässä on toi pelkkä punainen piste tossa keskellä, niin siinä oli semmosia todella paksuja punaisia viivoja, olisi niitä 4 kappaletta, mikä peitti sitä näkyvyyttä vielä ihan älyttömästi enemmän. Et kyllä tää niinku on itse asiassa mun mielestä se pelin paras
paras tähtäin sit kuitenkin. Yhtä uutta asetta mä haluaisin ostaa, mutta se taisi maksaa 6-7 tonnia, joten senkin takia mä noita elukoita vähän nyt tarttisin. Nyt kiva saada houkuteltua niin, että näki sitten miten se toimii. Meinaan se on ehkä jopa vähän tönkön näköinen meininki sitten, kun ne eläimet oikeasti tämän huomion tähän pilliin ottaa, koska ne tulee niinku aivan luotisuoraan silleen vähän niinku hiipien. Se on jotenkin tyhmän näköistä ja ne on niinku jossain hypnoosissa ne elukat, että se on kyllä outo systeemi. Se on nyt tosissaan jännä, että kun täällä ei ole ketään missään, että ei se, että ei ne reagoi meikäläisen huutoihin, mutta kun se, että ei täällä näy ollenkaan niitä. Tuolta taitaa olla joku, ei se oli puska. Oliko elkki siellä, mutta ei näkynyt. Ei näkynyt elkkiä. Sitten huomasin muuten semmosenkin homman, kun sä laitat tän Hunter-sensen päälle, niin totta kai sä näet tuolla oikeassa yläkulmassa noi joulet. Niin tää on johonkin, täällä on esimerkiksi 1,4 kilometriä, niin tää on yli 3000 joulee tonnekin vielä. Ja sit tossa näkyy toi punainen piste, tää tommonen haelukka pallura, niin kun mä säätän täällä reintsiä, niin se on se mihin se, kun mä pidän hengitystä, niin se näyttää mihin se luoti oikeesti niin osuu. Et se, mä en oo tota aikaisemmin huomannut ja oho, nyt tänne tulee pitkäksi jo. Ja se on just semmonen, mikä niin kun, ei tullut ilmi siinä toisella tähtäimellä, kun se peitti niin ison alueen siitä. Ja jos mennään täältä kattoo nyt noita eläimiä, niin taas kutost. Eli esimerkiksi karhua kutostierillä, niin tuolla aseella 1,4 kilometrin päästä, niin osuma-energia on aika reilustikin vielä yli ton, mitä karhulle vaaditaan. Eli oikeasti niin kuin tuolla pystyy karhun ampua todella kaukaa. Ja nyt kun mä tajusin, miten toi näyttää noi Hunter-sensei, näyttää sen tuulen vaikutuksen ja noin bullet dropin ja noin, niin todella jees. Näissä on aina se, että sit kun tänne koppiin tulee, niin täältä yksinkertaiset viitteis lähtee pois. Ja sit kun mä en usko, että mä tuolla kutsupilillä voin saada täältä elukkaa houkuteltua, jos mä oon tuolla jossain muualla kuin kopissa. Tää on ihan käsittämätöntä, että täällä ei ole niinku ollenkaan niitä laumoja. Noita karhuja tossa jonkun verran yrittänyt jahdata, mutta ennen kuin ne pitää mitään ääntäkin, niin ne on jo pelästynyt karkuun, eli ne täytyy saada jostain todella kaukaa. Ei vitsi, tää menee nyt ihan niinku
Ihan haaska on nyt tää meikäläisen kopissa. Mä nyt niin paljon tänne on ampunut, etteikö täällä noita laumoja liikkuisi. Monta kertaa menee tosta kopin vierestä ylös kans tähän metikköön. Ei täälläkään niinku näy. Sitten on vielä silleen, että jos sä oot tämmössä kopissa ja sitten ne lopulta tulee, niin tää nyt on ehkä tälle kallion päälle, ne ei välttämättä tuu, mutta siis ne saattaa tulla tuohon niin alle, että ei pysty oikein niinku edes ampumaan niitä. Vitsit. Tääkäs semmonen mä haluaisin, että näihin mökkeihin pystyisi teleporttaamaan tai ainakin täällä pystyisi vaihtaa aikaa, koska ei tässä ole niinku mitään järkeä, että mut se on ihan sama Hunter Call of the Wildissa, että siinä on ihan sama hommaa kironnut kyllä. Katsotaas tosta nyt vielä toi. Eli kello 13 vasta seuraava kerran tulee lepäilemään. Hetkone, usko nyt joku. Ja kun joku olisi äsken huutanut. Tosi kaukana. Huuda missään. Vitsit siinä tonne, että ne ei ole täällä. Aina välillä tulee jostain todella kaukaa semmonen, että ihan niinku ne ääntelis. Ainakaan toi vaisto ei sitä näytä. Mikä se nyt on, kun... Mä en nyt ihan oikeesti ymmärrä, kun täällä on aina läpi päivän niitä elukoita. Sen kerran kun mä tuun tänne torniin, niin ei missään.
Ehkä me sit vaan vaihdetaan. Vaihdetaan tota noin paikkaa. Tonne. Auto. Tääkin on muuten hauska, kun tossa toimii nyt keskinäytössä, kuuntelee jotain musiikkia, toimii nopeusnäyttö ja näin. Mutta tässä keltaisessa myöskin, mutta nää missä on katto niin, ja ovet. Nyt se onkin pimeänä se näyttö. Tätä vaihdelaatikossa. Tää häikkää vähän sen kuulunen. Itseasiassa kuulin tänään vasta semmosen, siis mä oon tiennyt kyllä sen, että Suomessa esimerkiksi niin, autosta tai autolla ei saa niinku metsästää. Mutta tota noin, joku tästä pelistä sanoo sitä, että tota noin, noi eläimet ei välillä niinku säiky ollenkaan tätä autoa. Et kyllä ne sit lopulta säikkyy, mutta niinku, et aika likelle pääsee välillä. Niin joku sitä sanoi, että ei ne oikeassa elämässäkään, niin eläimet säikkyy autoja yllättävän vähän. Eli tota noin... se voi olla sitten, että... se ei välttämättä ihan niin epärealistinen oo sitten. Tässähän on itse asiassa semmoinen perksi, että sit kun on 100 kilometriä ajanut, niin tää kiinnittää eläimiin 25% vähemmän vielä huomiota. Ja tota... missä se oli se torvi? Tuolla. Ja sit kun olis 150 kilsaa ajanut, niin sen jälkeen se tota... kulkis vielä 25% kovempaa, ja se on se, mitä mä tässä olen vähän niinku yrittänyt saada auki. En tiedä yhtään, kuinka paljon mut puuttuu sinne. Sinne sen kyllä nähdään täältä hetkinen. Tossa perksit suoraan. 82 kilsaa ajettuna. Sitten aletaan huutelemaan uusiksi kiikareilla. Siellä menee itse asiassa. Saataiskohan me noin kiinnitettyä huomiota? Nyt ne lähti juoksemaan siellä. Ja nyt taas tää menee tuuleen vika suuntaan, niin se ääni ei kuulu noille asti tonne. Pysähty kyllä. Olisiko meillä mahdollisuus sittenkin saada tulemaan? Mulle D-rei.
oikein näytä tuleva. Tässä tosissaan se, että ne niin kun, ne ei vaan ala kerääntyä jonnekin lähelle, vaan ne tulee niin kun suoraan ääntä kohden siinä vaiheessa. Eli jos nyt olisi noin tuolta ampunut, niin niitä ei olisi laskettu siihen houkutelluiksi eläimiksi. Mulla on vaan semmonen olo, että noi ei kuule tonne asti tätä. Koska toi tuulen suunta on eri. Siellä menevät vaan. Siinä olisi kyllä female, että kyllä sen pitäisi kaiken järjen mukaan kyllä sieltä jollain aikataululla sitten tulla. Ne reagoi niinku. Mitenkäks näyttäis kaikki? No kaikki naaraita tossa. Kuulkaa nyt. Olet 20 minuuttia huutanut tässä pelisteitä ja nyt kun mä näen, niin te ette tuu silti. Tätä kaikki olla joko aikuisia tai sitten vanhuksia, eli tässä ei nuoriakaan edes. Se on kyllä nyt kummaa, että ne ei niinku. Ei reagoi mitenkään. Minkä takia? Ei ne niinku silleen, että ne pelästyisikä lähtis karkuunkaan. Ei ne vaan niinku. Ei voi mitenkään. Okei, muutakaan laumaa missään. No. Lähtee sitten koittamaan vaan silleen, että mä vaan
menen sitten ilman tätä tönöä ja näe täältä metiköstä enää mitään. Päästä puskaitten ihan kun se yksi olisi lähtenyt tulemaan. Tai kuolemaan sinne kuolikin. Tää tähtäin on muuten aivan aivan älyttömästi parempi kuin se toinen. Nyt todella toivon, että tää on semmonen, että tää lasketaan noihin houkutettuihin eläimiin. Eli kyllä ne tulee, kun on tarpeeksi lähellä, mutta tossa on vaan se, että sitten huomaa mut tosi herkästi ja lähtee karkuun, niin se menee sit siinä jo. Se meni sydämeenkin. Näenkö mä täältä sen Mä näen tästä sitä, että onko se peltu vai ei. Mulla oli niitä kaksi kappaletta. Nyt mulla on kolme kappaletta, eli toi nyt kelpas. Kelpas sitten. Ei mitään, no näitte nyt ainakin miten toi noin tapahtuu, ja ei oo muuten ihan helppo homma sit näköjään. Nois mökeis ei välttämättä sit voikaan kyllä
olla. Olisiko siinä sitten joku 200 metriä se väli, mitä siinä saa olla? Koska ei ne reagoinut mitenkään, kun ne meni tuossa 250 metrin päässä. Mä luulen, että mä jään tätä hommaa nyt vähän vielä tutkimaan, mutta saatiin yksi eläin tähän videolle sentään. Ja vielä sellainen eläin, mitä nyt niinku yritettiinkin, joten kaipa me päätellään tämä video tähän ja sanotaan, että se on morjesta.